Tervetuloa meille. Lähdetään liikenteeseen tuulikaapista kohti eteistä. Kun saavutaan eteiseen, niin siitä on heti käynti meidän makuuhuoneeseen, joka on myös nyt aika paljon blogissa viime aikoina näkynyt muun muassa tuon harmaan seinän osalta, jonka tuossa käsittelin parisen viikkoa sitten. Makkarista oli käynti myös tuollaiseen vessaan, josta on taas käynti vastaavasti Kuopuksen huoneeseen, mutta ei mennä nyt sinne vessaan katsomaan sen tarkemmin. Eteisestä aukeaa oikeastaan mun lempinäkymä meidän kodista. Eli näkyy takkahuoneeseen, sitten näkyy olkkariin ja sitten tänne ruokatilaan. Ruokatilasta taas on kulku keittiöön, joka sekin silloin tällöin vilahtelee siellä mun blogissa. Nyt on ollut vähän remonttihaaveita, eli haluttaisiin noi alakaapit myös valkoisiksi ja vähän yläkaappia pois ja avohyllyä tilalle. Tuossa nurkkauksessa kaikki mun fredagsmys ruuat valmistuu. Keittiössä vietän kyllä tosi paljon aikaa ja tykkään viettää aikaa siellä. Eli tää on aika avara, tää meidän asunnon pohjapiirros, koska periaatteessa, makkarit on suljettuja, mutta muuten aika hyvin näkyy kaikkiin huoneisiin, esimerkiksi ruokatilasta ja eteisestä. Pari rappusta kun kuljetaan alaspäin, päästään sitten itse olohuoneen puolelle ja musta tuntuu, että tämä näkymä just tässä on ehkä eniten mun blogissa näkynyt näkymä meiltä kotoa. Ja siinä on se mun lukunurkkaukseni sohvan nurkassa. Siinä mä vietän hirveästi aikaa. Muutenhan me ei vietetä täällä olkkarissa niin paljon aikaa, koska telkkari ei ole täällä luonnollisestikaan. Olkkarista on käynti lastenhuoneisiin, eli pari porrasta ylös niin päästään Kuopuksen huoneeseen. Ei viittikään mennä sinne sen tarkemmin, siellä on vähän leluja lattialla sun muuta, mutta vilkaistaan tänne esikoisen huoneeseen. Tää on meidän vanha makuuhuone. Tykkäsin tästä tosi paljon. Valosa ja avara. Ja huonekorkeutta on se 3,5 metriä. Esikoisen huoneesta kun lähdetään takas olkkariin, nähdään taas aika avarasti mun työpiste ja ruokatila ja eteinen. Sitten voitaisiin mennä vielä katsomaan toi meidän takkahuone. Takkahuone on tyyliltään aika erilainen kuin meidän muu asunto, eli siellä on vielä jäljellä tätä punertavaa puuta. Ja täällä me vietetään oikeastaan eniten aikaa. Poltetaan takkaa ja katsotaan telkkaria iltasi. Täytyykin taas syksyn tullen vaihtaa tänne vähän mukavampi matto, koska yleensä me pötkötellään tuossa lattialla koko porukka. Takkahuoneesta on sitten kulku saunaan ja kodinhoitohuoneeseen ja vessaan, mutta jääköön nekin nytten esittelemättä. Mutta takkahuoneessa tosiaan on ehkä meidän seuraava remppakohde, eli sinne vähän noita kalusteita maalaillaan ja sitten seiniä myös. Semmonen oli meidän koti. Toivottavasti viihdyitte.